sieltä tämän maaliin Raini Muttuhiri tulisi ja hän on paralympiavoittaja maratonilla. Korvi ylös, minä olen mestari ja on kyllä ylivoimainen mestari ja tuo loppuaika on 2:22. Paralympialaisissa nopein juoksu ja 2:22. Kyllä kovaa tuli, en tiedä minkä tyyppistä vaivaa tai vammaa tällä tunisialaisella juoksijalla on. Kova maraton tuossa on tulossa kuitenkin oletettavasti vielä helteessä tuolla Pariisissa. Itellä on seuraava ohjelma. Numero odottamassa tuossa. Bike fittingiä on menossa pyöräkaveri Haapalan Matin luokse tekemään. Eli katsotaan, että on vaakatasossa satula riittävän korkealla ja että se etäisyys sitten on sopiva. Niin katsotaan, minkälaisia tuloksia tänään sitten tulee. Mittaus on tosiaan tapahtuu sillä tavalla, että otetaan tästä tonne alas se pituus ja sitten tietyllä kertoimella kerrotaan ja sitten mitataan, koska mä näytän vielä pyörän tuosta keskion kohdalta suoraan ylös. Eikö siellä se satulan paikka katsotaan, joo. Mut sitten oli myös sitten se, että se satulan korkeus mitataan. Oliko se nyt sitten tällä tavalla? Pitää selvittää tässä vielä vähän tarkemmin. No 76.99, eli 77 pitää olla sitten Tää on oikeastaan puoli senttiä liian korkealla. Satula. Aha, okei, okay, niin just. Joo. Se on pikkasen korkealla sitten. Joo. Puoli senttiä voisi laskea. Eli puoli senttiä voisi laskea. 77 oli tosiaan satulan korkeus mitattuna. Nostettiin sitä ihan puoli milliä vaan, mutta satulan korkeus. Tai puoli senttiä. Puoli senttiä, joo. 77 on se oma mitta. Sentin verran tonne eteenpäin. Niin, se on 7 senttiä nyt. Niin. Joo, kyllä. Suo pyhtysyyrässä, joo. Mä sitä otin viimeksi jo vähän eteenpäin, mutta vielä voisi sitten ottaa joo. Sentin verran. Kirtyksen. Joo. Pidäpäs Tää on semmonen kynä, että tää tarttuu. Niin, eli kun nyt se on mulle niin. Mun mittakohta oikein. Niin, joo. Niin. Se on nyt tossa. Tuossa, jees. Tasossa lisäksi pitää satula olla. Se oli äsken sentin alaspäin, niin nyt se nostettiin pystyn päästä kärkeen. Nyt on vaakatasossa, niin vatupassi näyttää. Kien klossit pitää olla symmetriset ja vaikuttaisi olevan. Näin todettiin Matin kanssa. Joo, 11 takana ja 2 edes. Runkokoko on toi 56 tai joku mediumi koko ilmeisestikin. Terolle laitettiin viesti Matin kanssa, kun oltiin pyörälenkillä, niin nyt se kiitti. Se on töissä tänään sunnuntaina, niin nyt tuli kelloon viesti. Ja kun on väljät, niin se tarkoittaa, että ne on vähän venyneet vai? Joo, ne on vähän venynyt sitten. Ketjuasiakin on selvitelty, että jos ostaa ketjun, se voi laittaa roikkumaan ja mitata sitten se oikea pituus ja napata sitten ylimääräistä pois, niin kuin tuossa Matilla näkyy. Paketin mukanahan tulee sitten nämä. Lukot tulee paketin mukana, niin. Joo. Tuo on se. Joo, ja sitten oli kun sulla oli se ketju, siitä oli se... No se on... Joo, se paketti oli tossa Niin, tää on se vanha. Joo, niin tommoset mä ostan sitten lisäksi. Kärkkää sitä pitäisi saada. Joo niin, nyt oli tossa Haapalan Matilla pyörätestaukset tai asetukset tehty, laitettu kohdille. Ja vähän lisäprojektiakin sain siitä, että
ketjut vois vaihtaa, ne on vähän venynyt, niin katsotaan, jos kärkkä sitä hakisi vielä uudet ketjut ja vaihtaisi sitten joskus, kun siltä tuntuu. Toinen uusi projekti on niin VHS-kasetteja sain Matilta. Niitä kattelee ja laitan joskus tuonne YouTubeen vanhoja Berliinin maratoneja YM. Haapalan Matilta on kotiuduttu, kävin kärkkäisillä, ostin seuraavat tarvikkeet. Ketjun laadukkaan 45€. Pihdit, joilla sitten saa sen palan ainakin liitettyä. Tosiaan se ketju pitää lyhentää ja se tapahtuu tällaisella. Semmoisen on aikaisemmin hankkinut käsineet, niin ei kädet se on sotkenut. Ketjuissa tuossa kohti näyttäisi olla tuo liitoskohta. Katsotaan aukeeko se sillä, että puristetaan vaan nämä yhteen. Matti suositti, että kannattaa laittaa roikkumaan ketju. Täältä sitten katsoa se, että minkä verran pitää lyhentää. Ketju vaan kiinni tuonne ketjun katkaisijaan ja sillä se pitäisi pätkäisy onnistua.